Arvoisa herra pääministeri, Your Excellency, our ambassador, American ambassador, Madam Barrett, and our good friend, our specialist speaker today, Michael Porter, Professor Porter, welcome to this seminar. It's very nice to have you here. Erittäin lämmin tervetulo toivotus teille kaikille mukaan tulijoille, kutsuvieraille. Olemme kovin iloisia siitä, että täällä on tänään ilmoittautuneita noin 450. Ja vaikka keli on huono ja kaikenlaisia vastuksia varmaan matkalla ollut, niin olette näin runsaslukuisesti kuitenkin päässeet paikalle. Suomen hallitushan on, niin kuin tiedätte, ollut kovin aktiivinen terveydenhuollon alalla ja meillä on monia lakeja tällä hetkellä valmisteilla. Mutta se, että miten tästä jatkettaisiin, mikälainen on visio Suomen terveydenhuollon tulevaisuuden kannalta, se on aika paljon auki vielä. Paljon meillä on otsakkeita lehdistössä, mutta aika paljon on sellaista näkemyksellistä kehitettävää, ainakin meidän sitralaisten mielestä tässä vielä. Ja siitä syystä me pidämme tärkeänä, että ennen kuin ne lait säädetään, niin olisi jonkunlainen yhteinen selvä näkemys siitä, että mihin mennään, niin laitkin on paljon helpompi säätää ja tavallaan se into tehdä asioita eteenpäin tulee ihan toisenlaiseksi. Sen takia toivotan teille tänään sellaista aktiivista ja osallistuvaa päivää. Me yritämme nyt omasta puolestamme tukea siinä, että uusia ajatuksia ja uusia lähtökohtia tulisi pöydälle. Mutta ne oikeat avaussanat ovat Esko Ahon, ja pyydänkin Esko, että ole hyvä Esko, esimieheni, ja lausun ne. Herra pääministeri, madam ambassador, dear Michael, hyvät naiset ja herrat, tervetuloa tähän toivottavasti hyvin antoisaan, ainakin hyvin mielenkiintoiseen päivään, jolloin yritämme hahmottaa suomalaisen terveydenhuollon tulevaisuutta. Aloitan pienellä haasteella tulkeille. Seuraava teksti on nimittäin Havukka-Ahon ajattelijan tekstiä, ja se kuvaa sitä, millä tavalla tulevaisuuteen pitäisi suhtautua ja minkälaista on kaukoviisaus, koska oletan, että kaukoviisautta terveydenhuollon uudistamisessa nimenomaan tarvitaan. Havukka-Ahon ajattelija pohti kaukoviisauden luonnetta ja päätyi seuraavanlaiseen tulokseen. Se on sitä, että asiat harkitaan etukäteen ja kuvitellaan tapaus sikseenkin elävästi, että kun se kerran tapahtuu, on reitit selvät. Tätä lajia on harvalle suotu, jolla sitä on, niin pitäkööt hyvänään. Mutta tässä lajissa on kaksi pahaa vikaa. Asia jää huvikseen tapahtumatta, tai se sattuu eri tavalla, joka arvaa sitä näissäkin, joka arvaa ottaa nämäkin huomioon, sille on maailmanranta kevyt kiertää. En tiedä, miten tämä kääntyy englanniksi, mutta suomalaiset ymmärtävät ainakin, että juuri tämän tyyppisestä tilanteesta terveydenhuollossakin on kysymys. Tarvitaan näkymystä tulevaisuudesta, mutta samalla pitää olla kyky toimia hyvin, hyvin nopeasti muuttuvissa, arvaamattomissa olosuhteissa. Terveydenhuollon kohdalla on kysymys haasteesta, johonka mikään yksittäinen toimija ei voi löytää ratkaisua. Terveydenhuollossa on kyse haasteesta, jossa yksikään ainoa asia ei ole niin tärkeä ja ratkaiseva, että siihen keskittymällä voitaisiin luoda uusi toimintamalli. Kysymys on viime kädessä systeemisestä haasteesta, ja siihen täytyy löytää myös systeeminen ratkaisu. Eli se tarkoittaa sitä, että vaikka kukaan yksittäinen toimija ei voi ratkaista asioita, jokainen voi olla mukana ratkaisemassa sitä. Ja jokaista tarvitaan, jotta ratkaisuja voi syntyä. Tarvitaan sekä kansallista arkkitehtuuria, perustoimintalinjaa, että sitten aktiivista sen oikean suuntaista toimintaa alueellisella ja paikallisella tasolla. Viime viikkojenkin keskustelussa terveydenhuollosta puhuttaessa hyvin usein esitetty vaatimus on se, että tarvitaan lisää rahaa ja lisää henkilöstöä
jotta voitaisiin ratkaista terveydenhuollon ongelmat. Itse asiassa se on se tapa, jota me olemme viime vuosina käyttäneet. Olemme lisänneet terveydenhuoltoon sekä rahaa että henkilöstöä tavalla, joka ei tule olemaan mahdollista jatkossa. Jokainen, joka osaa lukea talouden lukuja, ymmärtää, että niin suuret lisäykset terveydenhuoltomenoihin, jotka ovat olleet mahdollisia viime vuosina, eivät ole jatkossa mahdollisia. Ja niin suuret henkilöstömäärän lisäykset, joita on voitu tehdä viime vuosina terveydenhuoltoon, eivät tulevaisuudessa supistuvien ikäluokkien oloissa ole mahdollisia. Me emme siis voi jatkaa sillä toimintamallilla, jota olemme voineet sinänsä hyvissä olosuhteissa viime vuosien aikana ja viimeisen vuosikymmenen aikana harjoittaa. Eli on etsittävä uutta toimintamallia, joka lähtee siitä, että etsitään ja saadaan vähemmästä enemmän, saadaan parempaa laatua ilman, että lisätään välttämättä voimavaroja. Saadaan aikaan toimintamalli, jossa varmasti hyötyjiä ovat kaikki kansalaiset, koko yhteiskunta. Ja viime kädessä, jos onnistumme tässä, voimme myös olla luomassa mallia koko maailmalle. Suomi on kooltaan aivan optimaalinen, paras mahdollinen tekemään monia niitä vaikeita, monimutkaisia uudistuksia, joita terveydenhuollossa tarvitaan. Eli edessä on urakka, jota minä luonnehtisin ei hyvinvointiyhteiskunnasta irtaantumiseksi, ei hyvinvointiyhteiskuntaa jäämiseksi, vaan hyvinvointiyhteiskunnan peruskorjaukseksi. Jokainen järjestelmä, jokainen rakennus tarvitsee välillä peruskorjausta. Kysymys on myös hyvinvointiyhteiskunnan kohdalla välttämättömistä peruskorjauksista, joita täytyy välillä tehdä, jotta sen kunto ja toimintakyky säilyisivät. Se on mielenkiintoinen haaste, ja meillä on ilo tänään myös kuulla Michael Porteria, joka olen varma siitä pystyy antamaan meille hyvin mielenkiintoisen näkökulman, mielenkiintoisen tavan tarkastella tätä kokonaisuutta. Hänen alustuksensa, uskon niin, avaa meille mahdollisuuden ajatella asioita toisesta näkökulmasta uudella tavalla. Ja jos Suomi tässä kaikessa onnistuu ja jos pystymme muuttamaan toimintamalliamme vaatimusten mukaiseksi, niin Havukkahon ajattelija lainaten maailmanranta tulee olemaan helppo kiertää. Mutta vastaavasti, jos tässä emme onnistu, niin maailmanranta voi olla hyvinkin synkän näköinen. Haasteet ovat kovat, mutta niihin Suomessa on totuttu. Sitran puolesta lausun vielä kerran kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tähän tilaisuuteen. Toivon, että tässä tulee keskusteleva, antoisa, ajatuksia herättävä päivä, mutta samalla päivä, joka avaa tietä suomalaiselle uudistustyölle niin, että Suomi voisi olla esimerkillinen toimija maailmassa terveydenhuollon alalla. Tervetuloa.